Hyvät naiset ja herrat, television katselijat, seuraavaksi vuorossa UFO-porno! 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 Ja hyvät naiset ja herrat, television katselijat, tällä kertaa saamme seurata UFO-porno! Jonkun kotona! UFO-porno! Jonkun kotona! UFO-porno! Jonkun kotona! Hyvät naiset ja herrat, television katselijat, vielä ennen mainoskatkoa näytämme teille poikkeuksellisesti UFO-porno! Jonkun duunipaikalla! UFO-porno! Jonkun duunipaikalla! UFO-porno! Jonkun duunipaikalla! ja tervetuloa takaisin, hyvät television katselijat. Sen kunniaksi todellinen harvinaisuus nimittäin. UFO-porno! Jonkun poppamiehen kastellessa! UFO-porno! Jonkun poppamiehen kastellessa! UFO-porno! Jonkun poppamiehen kastellessa! Ja ohjelman lähestyessä loppuaan, hyvät television katselijat, näemmekin UFO-porno! Jonkun autossa! UFO-porno! Jonkun autossa! Ja nyt, hyvät naiset ja herrat, viimeisen jakson päättymisen kunniaksi todellinen sokeripohjalla nimittäin UFO-porno! Markan talolla! UFO-porno! Markan talolla! UFO-porno! Markan talon miehen kattellessa! UFO-porno! Markan talon miehen kattellessa! UFO-porno! Markan talon miehen kattellessa!